Pimeät. Iskarit on löytynyt alle ja vaihdellaan. Joo. Kokeillaan. Niinpä. Perushuolto. Joo. Mitäs sinne mutteri? Ei, kun siis
Käy ite katsomaan. Onko se tasainen? Eikö mene katsomaan? Ei, se voi mennä katsomaan, kun et se voi nojautua. Meikö sä Janne katsomaan? Jos mä tökkään tämä peikki tähän, niin. Mitä muuten, onko sä Tami muuten lukenut saksaa tai englantia? Kumpaa koulutusta luit? Neljä, eli tässä nyt tuo kärki ja tosiaan, katsotaan auton koko, niin täytyy sanoa, että niin ammattimiehiä kyllä nämä isojen autojen kuljentajat, mitenkään väheksymättä näitä pieniä autoja, jotka sitten siellä pistävät tuon oman mausteensa tuohon ajamiseen. Nyt katsotaan taas, miten sieltä tässä on neljä kaverusta. Ei, kun mä nyt katsoin, mikä tässä on, kun tää... Mikä tää otti kuulua? Vitu. No ei voi tottua niin. Mites täällä? Edellisen kisan ongelmat on selätetty ja... Toivottavasti. Niin. Mikäs siellä tuuli, kun vähän pölähti? Siellä lähti venttiilikoppa irti ja sieltä... Jaa. Tuli aikana olla öljyä konehuoneeseen, se sitten palaa tuon puolelle. Niinpä. Just. Nyt on vaan kuski vähän huonossa kunnossa, kun meillä on vähän flunssaa. No niin, joo. Se on, kun kesähelteet mennyt ohi ja alkaa, tulee vähän niinku... Se on semmoista, joo. Täytyy lähteä aikaan ohi katsoa vähän. Niin. Muistaa, mitkä päin kääntyy rataan. Kai teitten välissä vaan ajelee. Näin on. Tätä monentakin normaalisuuttaa ja näin. Ja tuota sittenhän... Sille oli sanomassa paljon, että tämähän on joskus tämä oli tarkoitus ajaa ihan omaan siihen suuntaan, toiseen suuntaan. Eli tämä on ollut NS-määrin. Kuka sinä? Mä tarvitsen edelleen. Numeroa. No,
numeroa, mutta tosiaan kuljettajat pikkuhiljaa tulevat sieltä pois. Ja edelleen siellä Heikki Välikoski kiertää rataa tällä hetkellä. Milloin ruutu on hänellä? Varikolle katsomaan näitä autoja ja mä uskon, että kuljettajat ja huoltomiehet kyllä haluavat esitellä kätsestä töitä. Ja katsotaan sitten Jani Turunen 1.35.1.4, Harri Ukkonen 1.37.4.09, mikä 2,3 sekuntia eroa. Kolmantena Raimo Kesseli 1.37.6.14, Heikki Välikoski. Viktor Pannunen, MGP:llä 1.49, tasannessa Kari Vuori 1.94.3. Jorma Peltokoski 1.55.97.5. Muistaakseni Peltokoski ajelee Datsunilla luu päällä, eli Datsun kuupöö. Joo,
muistan, että eikö Sarillakin oli itse asiassa. Toivottavasti nyt kaikki pelaa, aina välillä tulee näitä. Jonkinlaisia tekniikkamurheita, mutta toivotaan, että niiltä. Nyt ei taas kuulla omaa ääntä tässä. Nopea kierros 1.25.5.5.5 ja Juhamatti Riikonen 1.26.9.70 Tommi Leino 1.29.9.24 Jouni Mänttäri 1.29.99 ja siellä on sitten Fiat-moottori. Elikkä tämä on pienennetty. Ja se on 606-iloiseksi ja yhdellä turbolla. Ja liittyy kyllä sitten ihan. Näkynyt rallisprinteissä asfaltilla? Ei oo päässyt ajamaan. Aikataulut on pikkussa. Niin. Kyllä. Jukka Martikainen 14. tuolla ladalla, kun nämä luon herrat lähtevät sitten taistelemaan asian kilpailulähdöstä, niin varmasti tapahtumia riittää. Siinä kustaan korttel. Paasio. Kari Isot.
sieltä tulee. Punainen vilkku muuten tuon Isotalon autossa. Hold on.
Mites täällä menee? Alastarvi jälkeen taas tultu kokeilemaan. Niin olen. Niinhän sitä tultiin. Joo, siellä rupesi vähän öljyä lentää ja niitä ruveta täällä. Joo joo, niin. En tiedä mikä on. Kippoja tulee. Joo joo. Liukkaaks kävi vähän. Niin. Liukkaaks kävi vähän. Sano kova sana. Ei sano kovaa. Tuli tosiaan ja sitten partneri meni sitten auton hetki linnalla, tuli 1.15.76. Partneri on vielä siellä nopealla kierroksella ja tulee nyt ihan kohta taas tuolta sitten Suoleen kieltä. Tulee siinä ja 1.16.76. Alle se siirryt kiristys on ajan, että tässä on Valentino. Ja ehtii vielä yhden nopeeri, jos on nopea.
Siinä otetaan ylimääräinen paino pois. Jossi! Akku! Mikäs pultti täällä nyt meni poikki sitten? Ruuliskun pultti. Sieltä tällä kerralla. Kartaanin vetopultti. Murtopultti. Kartaanin kannatin laakerin nousipultti. Ei, se on vähän erikoinen kartaanin. Niin on. Murtopultti. Mistä se vanhaa on? Näytä se vanhaa on. Nyt etsitään pitua sinne. Joo. Mikäs täällä Petti? Täällä on hyvä liäki heitin kyllä. Hyvin putkeja putkesta paljon vähän liäkki. Tää on melkein koko aika. Kyllä. Niin no tää on hybridi. Joo, niin sekin, niin silloin apuja siinä. Tää on vähän.